Tervetuloa, tervetuloa. Tänään lähdetään rakentamaan meille omaa mökki. Ollaan täällä kirveshommissa kaatamassa mäntyjä, jotta saadaan meillä ulkovuorauksen pääraaka-ainetta eli sydänpuuta. Ja samalla tietysti vähän muutakin puuta. Viime jaksossa vähän puhuttiin siitä, että tänne kuparikaivannolla olisi ihan mukava varmaan ja kätevä myös istutella jotakin. Lähdin istuttamaan tänne nyt näitä mäntyjä. Osa näistä männyistä on kyllä vähän semmosia, että ne vaatii lisää tilaa kasvaakseen. Mutta on tällä näitä terveitäkin yksilöitä. Tuosta kun vielä ton yhden puurungon tuosta pistää palaseksi, niin siitä me saadaan sitten vähän lisää tilaa muutamalle. Täällä meillä alkaa olla pikkusen tätä puuta, mutta käydään hakkaa vähän lisää. Nyt kun on koko päivä uurastettu, niin ollaan saatu koko täysarkullinen sydänpuuta. Ja oho, muutama näköjään noita mäntyjäkin on tähän kasvanut. Nice, otetaanhan tosta kaikki sydänpuut ja lähdetään sitten viemään tonne meille kotiin näitä. Täällä meillä on taas kärri heti tässä melkein valmiina. Siihen saadaan kätevästi sitten kaikki noin sydänpuut. Luulen, että nämä varmasti riittää. Ja tähän olisi tarkoitus sitten tehdä se meidän mökki. Ja ui hitsi, kun on kivan näköinen tommonen auringon silta siellä. Aamuaurinko sopivasti paistaa tähän. Mutta ennen kuin aletaan uurastamaan, niin otetaanhan tosta noin porkkanat ja pistetään uudet tulemaan. Siitä vielä muutamia siemeniä ja sitten ei kun porkkanat maahan. Siihen viimeinen. Noin, nyt alkaa olla hyvä. Tuosta vielä muutamia siemeniä tulemaan. Noin. Hyvä. Meillähän jäi muutamia siemeniäkin tänne vielä. Täällä on useampi 10 siementä, niin näistä saadaan jatkossakin vielä hyvin näitä porkkanoita. Tästä lähdetään rakentamaan sitä mökkiä. Aloitetaan tuossa noin suurin piirtein tohon kohtaan portaat. Ja siihen sitten vähän pientä tasannetta, niin saadaan hahmotettua sitä, että mihin asti tää mökki oikein menee. Sitten tälle tasanteelle tietysti pitää olla pieniä tukia. Nää tukipilarit on pikkusen haastava tänne aina laittaa, että mihin kohtaan se aina osuu. Todella tarkkaan. Nyt noin, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Siinä alkaa olla jo hyvää alkua. Tämä tietysti kun rakentaa tälleen, että ensimmäinen kerros on irti tuosta maasta, niin se pienentää sitä, että miten korkein tästä oikeastaan saa ja miten korkealle sen katon saa, mutta kyllä minä uskon, että tämä riittää hyvin. Ja myöhemmin, jos ei riitä, niin voidaan korvata noin tukitolpat sitten nelimetrisellä sydänpuuparruilla, niin silloin riittää vielä paremmin. Rakentaessahan tuki lasketaan sitten aina tietysti siihen siniseen perustukseen, elementtien määrällä, eli kuinka monta elementtiä sinne on matkaa siihen siniseen perustukseen. Eli jos me laitetaan nelimetrinen parru, niin silloin se on yksi elementti, mutta jos se sama parru korvataan kahdella kaksimetrisellä tukipilarilla, niin silloin siinä on kaksi elementtiä, eli se on yhden kauempana sitten sitä perustuksesta. Niin tällä tavalla saadaan sitten sillä nelimetrisellä parrulla paljon parempaa tukea aikaa. Sitten tietysti meidän pitää ottaa hyvät ruuat. Me tarvitaan paljon staminaa tässä rakentamisessa. Niin otetaan nämä samat, mitkä meillä oli viime jaksossakin rakentaessa. Mustikkaa, keltaista sientä ja hunajaa. Niille me saadaan todella paljon sitten energiaa meille. Syödään vielä ne tosta, niin päästään sitten jatkamaan. Pieni vesisade, mutta ei aina tässä haitata. Ruvetaan tosta tekemään noita talon äärirajoja. Otetaan ensin tähän tämmöset pilarit tänne pohjan päälle ja näiden mukaan sitten mennään rakentamaan niitä ääriviivoja tähän meidän rakennukseen. Sitten kun ollaan nämä äärirajat saatu tehtyä, niin ruvetaan tähän laittaa sitten sydänpuuta päälle. Otetaan toi ensimmäinen pikkusen tohon oikealle, niin siitä jää se pääty tonne yli, jolloin se näyttää siltä, että siitä tulee vähän niinku se hirsi sinne yli, niin se näyttää paljon kivemmalta sitten. Jaha, työpöytä on pikkusen edes siirtastanut keskelle. Tuolla se ei pitäisi ainakaan ihan heti edessä olla. Mutta tästä ruvetaan jatkaa sitten näillä hirsillä eteenpäin. Tuohon varmaan pitää laittaa sitten samaan tyyliin. Laitetaan niitä nelimetrisiä vähän yli tonne oikealle. Noin, että saadaan sitten ne näyttämään taas siltä hirsirakenteelta. Laitetaan vielä tuohon kuitenkin pikkusen niin vasemmalle kuin saadaan. Että saadaan koko hirsi siihen. Noin, niin näkyy näyttää tonne ulospäin, taaksekin päin vähän siltä, että siinä on semmonen hirsirakennelma. Sitten tuohon kohtaan tulee ovi, oven tukipilarit tohon sivulle ja siihen vielä varmaan päälle. Päälle voisi laittaa vielä semmoset puolikkaat metrin mittaiset palikat, niin saadaan sitten jotain kivaa siihen
oveen päälle laitettua tämmöstä koristelua tai vastaavaa. Sitten pitää miettiä, että mihin kohtaan tulee ikkunoita. Varmaan tähän etupuolelle. Tähän tulee yksi ikkuna. Siihen sit laitetaan valmiiksi toi ikkuna alakarmi ja sitten aletaan kiertää ympäri. Tuohon seuraava ovi, tähän tulee sitten myöhemmin pieni terassi ja mahdollisesti tonne tulee sitten pientä satamaa tai muuta laituria tai vastaavaa sitten, niin saadaan se sitten tähän taloon vähän niinku yhdistettyä. Samalle korkeudelle, noin siihen hyvin saatiin vielä hyppäämälläkin tonne yllettyä. Ja sitten ikkunoiden paikat, tuohon yksi ikkuna tonne sivulle ja toinenkin siihen viereen, se on varmasti hyvä paikka niille ikkunoille. Katsotaan vaan, että ne on suurin piirtein sopivan korkeuksisia ne ikkunat, niistä periaatteessa niinku näkee. Vähän noin korkeet, mutta hyvä se on. Sitten tähän taakse, tässä tietysti todella hyvä merinäköala, niin tähän tehdään iso ikkuna sitten tuonne taakse. Laitetaan toi alakarmi tohon jo valmiiksi, niin saadaan sitten hahmotettua se myöhemminkin, että missä kohdassa se ikkuna on. No niin, nyt ollaan kierretty ympäri. Kaikki on tossa niinku kolmen korkusta. Ne voi erota näitä ikkunoita tekee sitten tänne erikseen vielä. Nää ne varmaan on mielenkiintoisia ruveta tekemään, jos me halutaan jotain koristeluita sinne kans laitella. Että miten ne oikein saadaan laitettua. Ja tohon kanssa toi takaikkuna. Karmit vielä. Siihen viimeinen. Noin, hyvä. Nyt on karmitkin paikalla. Ja sitten vielä yläpuolet. Noin. Ui hitsi, nämä näyttää kyllä olevan silleen pikkusen liian korkeet. Ne oli 2 metrin palikkaa, niin ne ei ollut ihan samalla korkeudella kuin noi kaikki muut. Laitetaan siihen vaan tommoset metriset. Sitten ruvetaan miettiä sitä, että millaistakaan koristelua. Tähän on ihan kiva laittaa tämmöset niinku... Vähän niinku joku kolmiomainen rakennelma tohon päälle, mutta... Mitenkä se oikein saadaan? Tässä pitää varmaan varioida muutamia kertoja. Tällaisia apupalikoita laittaa tohon. Jaha, puutkin on ihan loppunut jo. Niitähän täytyy varmaan kohti käydä hakea lisää. Kokeillaan, saattoi 26-asteinen siihen silleen kivasti. Toi tulee kyllä aika kiinni tohon ikkunaan. Entäs 4-5? Menee vähän liian ehkä ylös. Jollakin tavalla pitäisi saattaa 2-6 tohon johonkin vähän keskemmälle ylös kuin mitä se nyt menee. Verrataanhan kuitenkin tuota 2-6 ja 4-5, että miten ne eroaa toisista, miten ylös toi 4-5 oikein tulee. No kyllä se aika ylös tulee. Ei toi ehkä, vasarakin hajos näköjään samalla tossa. Aika ylös tulee. Ei toi näytä oikein ehkä ihan hirveen hyvältä. Tuon näköinen se alkas olla. Jotenkin pikkusen liian ylös tulee. Mitäs jos me korotetaan pikkusen tota reunaa ja laitetaan sitten tollanen niinku metrin mittainen palikka ulospäin ja metrin mittainen palikka ylöspäin, niin mitäs se sitten on tuohon kohtaan? Taisi tulla pikkusen liian sisälle. Pitäisikö meidän saada siihen uloskin? No pistetään tohon tommonen välipalaa. Ei se kyllä ehkä... Ei ainakaan tossa oo hyvää. Tää kokeillaan jollakin toisella tavalla kyllä vielä. No kokeillaanhan vielä laittaa tämmönen niinku 4-metrinen parru tossa ihan keskeltä ylös. Ja mitä jos tohon nyt laitetaan ne 2-6 kiinni? Noin. Ja noin. En ne kyllä vieläkään kohta tuolta ylhäältä silleen kivasti, mutta ehkä ne vähän enemmän kuin aikaisemmin. Toi näyttää ihan okolta. Annetaan sen nyt olla tällä kertaa. Sitten laitetaan tänne muulle sivullekin samalla tavalla. Molempiin ikkunoihin. Tuohon vaan alas piti laittaa tommonen 1 metrin palikka just ton lattian kohtaan, että saadaan keskeltä otettua piste, mihin saadaan sitten laitettua kanssa metrin palikka sisälle päin. Niin saadaan sitten tää 4-metrinen parru tohon ikkunan kohtaan justiinsa. Ja nyt meillä on molemmissa. Hyvä. Ja sit ei kun tänne takaikkunaan laitetaan kanssa vielä toi 4-metrinen tohon keskelle. Tietysti 4-metrinen on tässä kohdassa parempi, että saadaan sitten tukevampaa kattoa aikaa. Siinä alkaa olla viimeiset. Noin, nyt on kierretty koko talo. Ja sitten vielä yläkarmi ove. Ja sitten ove yläpuolelta lähdetään kiertämään vähän lisää. Tämä ei ole oikeastaan kuin latoa vaan päällekkäin tätä hirttä. Tietysti voi miettiä sitä, että laitteenko milloin 4-metristä.
Vai sitten laittaako kaikki 2-metrisellä, että miltä se näyttää ulospäin, niin sitä voi aina vähän varioida. Tuohon laitetaan vielä yksi hirsi tonne ylös ja sitten katsoo, että miltä tää näyttää ulkoopäin. Pikkusen jäävät tonne sisälle, että jollakin tavalla noita pitää saada kyllä ulospäin. Toi on hyvässä kohdassa, mutta jollakin tavalla pitää saada kyllä ulospäin noita. Painetaan shiftia pohjaan, niin me saadaan päättää, että missä kohdassa tämä palikka tässä on. Niin se saadaan just kivasti siihen ulkopuolelle, siihen kohtaan, mihin me halutaan. Tuohon noin. Siinä se saa olla. Tää on ollut kyllä todella työläs laittaa tähän tämmöstä pientä koristelukolmiota. Ja aamusta jatketaan laittamalla ovet paikoilleen. Päästään näkemään sitä, miten paljon tuohon oven yläpuolelle tulee tilaa. Ja millaista koristelua siihen voidaan laittaa. Hyvä. Ovi toimii. Yes. Mitä jos me kokeiltais laittaa tähän tämmösiä metrin palikoita, että se tulee vähän niinku ulospäin. Että ei jos niin semmonen tasasta seinää. Toi vois ihan ok toimia. Sit siihen vielä parrut väliin ja katsotaan sitä, että miten hyvin se oikein toimii, miltä se näyttää ulospäin. Näkökysymys tää oikeastaan onkin, että me laitetaan tällaisia ulokkeita tänne. Noin, katohan. Ihan ok. Jotain pitää keksiä, koska noi... näkyy tossa sivulla noi... oven karmit periaatteessa. Mitäs laitetaan tähän tämmönen niinku pieni uloke 4-metristä parrua. Hei, tämähän vois muuten toimia. Se korostaa tota ovea jonkun verran. Ja sit jos me siihen oven yläpuolelle laitetaan kanssa näitä 2-metrisiä, niin sit saadaan vähän tällä niinku korostettua. No ei kyllä välttämättä toimi noin ulokkeet tossa alapuolella. Korvataan ne oikeestaan vaan tommosilla 2-metrisillä ja laitetaan tohon oven yläpuolelle noin. Hyvä. Hyvä. Vielä ovesta päästään ulos ja ovi aukee hyvin. Jes. Laitetaan tähän toiseenkin samalla tavalla. 1, 2, 3 ja 4. Siihen. Nyt se on samalla tavalla molemmat siellä. Vähän tältä sisäpuolelta näkyy vielä noin karmit, mutta... parempi se, että tältä ulkopuolelta näyttää hyvältä. Sitten katsotaan, että mihin kohtaan me ruvetaan laittaa tuota nuotiota. Varmaan tälle reunalle se pitää laittaa, että me saadaan toi maa nostettua siitä. Aloitetaan tohon laittaa. Sitten pitää rikkoa pari lattiaa ja sitten korottaa tota maata, että me saadaan se nuotio siihen hyvin. Siinä on varmaan aika hyvää tasoa. En tiedä, miltä se vielä näyttää ulkoa päin. Tietysti tohon voi laittaa jotain helmoja tonne alapuolelle, niin se ei näkyisi niin hyvin sitten. Mutta ei toi nyt pahalta näytä ainakaan tällä hetkellä. Vähän vielä korotetaan tosta keskemmältäkin, niin saadaan varmasti se nuotio siihen hyvin. Noin, siihen se tulee. Ei se huono. Me voitais lähteä rakentamaan tähän vähän saman tyylistä, mikä meillä oli viime kaudellakin siellä takan ulkopuolella. Eli tämmösiä isoja rakseja käytetään tässä. Saadaan sitten näyttävyyttä, semmoista vähän muhkeutta sille takalle ja saadaan vielä näkymään tuolta taustalta toi hirsi vielä. Kokeillaan tämmöstä ratkaisua. Sitten tuohon yläpuolelle kanssa vielä yksi raksi. Mitä jos se laitetaan sittenkin? Ei, varmaan se raksilla paljon parempi. Mutta pistetään tähän nyt ensin tämmönen sydänpuu jakaaja tähän väliin. Jaha, tottapai saa näköjään laitettua ennen kuin nuo raksit ottaa tosta pois. Toi vois näyttää aika kivalta. Ei huono. Tässä kyllä alkaa sen verran väsyyttä ja yö alkaa tässä tulemaan, että pitää lähteä kyllä tässä välissä käymään tossa nukkumassa varmasti. Muistetaan hoitaa nämä porkkanatkin tässä välissä, koska näitä me tullaan tarvimaan sitten possun ruoksi, muutenkin ruokii näitä porkkanoita. Ja siitä vielä viimeiset siemenet jäi kun porkkanoita maahan koko rivillinen. Mitä saatiin ihan älyttömästi kyllä tätä porkkanaa useampi 100 siementä, niin näillä meidän pitäisi hyvin pärjätä. Ja vielä jäi muutamia porkkanoita noille possuillekin, että vihdoinkin saa possutkin syömistä. Ei ole tullut ruokittu vähän aikaa noita possujakaan kyllä. Ja sitten kun jatkamaan. Jatketaanhan tätä siten, että laitetaan raksit tähän nuotio-osan päälle. Ja siihen vielä sydänpuu hirret tohon päälle, niin tää rupee näyttää siltä ihan mukavalta nuotiolta. Ei huono. Mitä jos me laitettais tohon vielä nuotio ympärille tommonen niinku paikka kaikille esineille niinku
takoissa monesti sitten on. Jos tämä voisi ehkä toimia ihan hyvin. Jotain trofeja ja semmosia esineitä, mitä meillä on löydetty tuolta maailmalta, niin laittaa koristeeksi tohonkin. Sille vähän hassu, että kun tullaan ovesta sisälle, niin lyödäänkö tohon pää sitten. Että pitäisikö sen sitten olla yhden ylempänä. Sitäkin me voidaan tietysti kokeilla tuohon kohta, jos ruvetaan sitä laittaa. Noi! Se on vähän hassun näköinen nyt. Se ei ehkä näytä niin hyvältä tossa. Ehkä parempi on, että jätetään se tällä kertaa kokonaan pois. Miettii sitten myöhemmin, jos siihen sitten tekee ton. Sitten ruvetaan tekemään kattoa. Laitetaan tänne vaan tämmöset välipilarit, joihin saadaan sitten kattoa kiinni mukavasti. Ja vähän erotettua sitä tosta hirsiosasta. Jaha, ja meillä esine loppuu. Ne taisi muuten loppu kokonaan, ne pitää käydä hakee täältä pari mäeltä. Mutta onneksi täällä sitä riittää. Melkein pari arkullista. Täällähän on tuota jo männytkin kasvanut. Näköjään osa noista männyistä, mitä siellä oli, mitkä tarvis enemmän tilaa, ne on kokonaan hävinnyt, mutta on tuolla muutamia, jotka on sentään kasvanut. Rakentaminen jatkuu, ruvetaan tekemään tänne tämmöstä kävelysiltaa tähän ulkopuolelle. Tää on vaan pelkästään väliaikaisena, että me päästään edes niinku hyvin tänne rakentamaan. Tää on aika hyvin auttaa sitten. Ja koko alueelle kun rakentaa, niin ei ainakaan pääse niin helposti tippumaan. Tuosta vielä laitetaan 1 metri tohon ulospäin ja sitten toi päätyy. Vähän niinku ulospäin 1 metrillä laitetaan, jotta sitten saadaan pikkusen semmoista rikottua sitä tasaista muotoa tästä talosta. Ei oo ihan pelkkä neliskanttinen. Sehän katohan, sehän on suhviin tohon keskelle. Ihan niinku taas mitoitettu aikaisemminkin. Sitten vaan nopeasti tohon, toivottavasti ei hajoo. Sitten vielä 4-5 palikat tonne ympärille. Ja tohon kanssa semmoista pientä koristelua. Noin, ja sitten ei kun kattoo. Sitten ruvetaan lyömään vähän kattoa tähän eteenpäin, että saadaan mallinnettua sitä, että minkä näköinen tästä oikein tulee sitten. Ja miten hyvin tää rupee kestämään, että mihin tarvitsee laittaa sitten vielä jotain tukimateriaaleja. Tarviiko jotain pilareita korvata esimerkiksi 4-metrisillä parrilla tai jotain vastaavaa. Koska näin nimittäin aika punaiselta alkaa näyttää. Oranssia kanssa. Mutta onneksi se on vaan tuolla keskellä, että ton ylemmäksi me ei pystytä mitenkään tätä kyllä rakentamaan. Tää alkaa olla maksimikorkeudessa. Sitten tehdään toi toinen päätö samalla tavalla metri ulospäin. Ja siihen sitten... Jaha! Se rupee näköjään hajoamaan. Pitää vissiin ekana laittaa toi tukipilari tohon keskelle. Tai sitten johonkin tohon vähän reunempaan, niin päästään rakentamaan ilman, että se hajoaa. Pitää vähän aikaa odottaa, että osuuko se siihen. Näköjään osuu. Hyvä, hyvä, hyvä. Sitten me saadaan tuohon keskikohtaan laitettua toi pilari ylös. Hyvä. Ainakin vielä toistaiseksi pysyy kasassa. Odotellaan vähän aikaa. Siitä hajoo yksi, hajoo toinen. Okei, tolle pitäisi tehdä jotain. Laitetaan tänne nämä tukimateriaalit täältä. 4-5 palikka. Silloin varmasti näistä toinen ainakin pitäisi kestää. Ehkä toi keskempi... Itse asiassa kuhun. Ahaa. Se ei siis lyhennä yhtään tota matkaa, miten kaukana ollaan sieltä perustuksesta toi 4-5 siinä. Joten meidän pitää tänne alas laittaa sitten esimerkiksi 4-metriset varrut tuolta, niin nehän auttaa. Kokeillaanhan näillä. Noi. Noiden pitäisi auttaa, nimittäin nyt ollaan 1 lähempänä tonne perustusta. Siihen kokeillaan, jaha, varkohta, siihen kokeillaan noita katonpaloja, että kestääkö. Kyllä ne näyttäisi nyt kestävä. Sitten lähdetään rakentamaan tätä toiseen suuntaan olevaa harjannetta tänne. Mutta hitsi taitaa mennä pikkusen pitkäksi tosta. Tää onkin, että miten me saadaan tämä tästä nyt niinku kunnolla. Tuohon pitää varmaan jossain vaiheessa tähän semmoista 90-kuloketta, mutta kokeillaan tohon vielä. Ensin ylöspäin, niin se asettuuko se sitten hyvin? No nythän se, joo. Hei, nythän se tuli tosi hyvin tohon. Metri ulospäin, niin kuin meillä on aikaisemminkin. Hyvä, hyvä. Sitten miltä se näyttää täältä suunnasta. Vähän on, johon se menee särki, mutta vähän on tommonen hassun näköinen. Mitä jos me tähän laitetaan tämmönen puolikas, niin miltä se sitten rupeaa näyttämään?
ihan ok ainakin täältä suunnasta. Entäs tää koko katto, kun ollaan tehty? Vähän rupee hajoamaan, mutta tohon kanssa... Jahas. Esine puuttuu. Ja täällähän on onneksi alapuolelle tippunut aika hyvin näitä puitakin tässä. Ja katsotaas nyt tätä alhaalta, kun alkaa olla suurin piirtein täytettynä kaikki kolot, että kestääkö nämä ja miltä se näyttää. Ihan ok ainakin nyt vielä. Mutta ehkä meidän pitää kuitenkin tehdä tänne tämä 90 ulospäin oleva mutka palaa. Niin silloin sieltä ei tule mitään semmosia ylimääräisiä ulokkeita tonne sisäpuolellekaan. Nyt se rupeaa näyttää aika hyvältä. Sitä vaan vielä korjataan tuo toinen katto. Noi. Se osuu se kohille. Hyvin osuukin kohille. Tää onkin haastava tää katto. Siis yleensäkin nämä katot on kyllä todella haastavia. Siihen vielä viimeinen pala. Oho, ups. Täältähän tiputtiin. Ai niin. Eiks me päästäkään tästä ylös? Ei hitsi, me ei päästä tästä niinku millään tavalla ylös. Oo, tähän pitää rakentaa kyllä jotkut rappuset. Ei tää näin voi mennä. Oi, no. Tuohon rappune, jotta ei tapahdu uudestaan tätä samaa. Ja sit ei kun taas hommii yläkertaa. Tai katolle oikeestaan. Jos me tohon laitetaan tuo 90 ulkopalaa. Näyttäis ainakin hyvin menevän tonne tuolta sisäpuolelta katottuna. Ja tähän pitää tulla kyllä tämmönen normaali pala, noin. Siihen. Se näyttäis menevän. Pikkus ehkä hassulta näyttää tosta ulkopuolelta, mutta eihän sitä ulkopuolelta niin paljon katella. Jätetään siihen. Siihen vielä viimeinenkin pala, niin nyt se näyttää samalla tavalla oikealta sekä vasemmalta. Ja sitten noin reunat vielä tohon, niin saadaan näyttämään kivalta niinku uloskin päin. Käydään katsoa vielä tältä sisäpuolelta, miltä näyttää. Jaha. Tämä ei ole kyllä ihan keskellä toi ikkuna tossa. Toi pitää kyllä korjata. Pitää laittaa toi 4-metrin parru tohon keskelle. Ja vähän kaventaa tota ikkunaa tuolta vasemmalta puolelta, niin saadaan se tohon oikeeseen kohtaan. Aloitetaan tosta, noin. Toivottavasti mikään ei muuten hajoa tästä, kun otetaan tää tukipilari pois. Tai vaikuta tähän tukeen muutenkaan, koska toi nimittäin voi vaikuttaa jollakin tavalla. Siihen vielä viimeiset täytet tohon aukkoon ja katsotaan sitten, miltä se näyttää. Pikkusen pieni, niin toi ikkuna ei ole ihan niin hieno tonne merelle nytten, mutta ihan hyvältä se näyttää joka tapauksessa. Sitten meidän täytyy tähän katolle savupipun paikka. Tähän kohtaan se tulee. Ja sisäpuolelta laitetaan kanssa ohjautumaan tänne pikkusen keskemmälle päin tota savua. Kokeillaan tämmöisellä pelkillä nelivitosilla 45 asteen pilarikulmilla saada tätä laitettua semmoisen siistin näköiseksi. Tuohon kun painetaan shiftia pohjassa, niin me saadaan sitten laitettua siihen kohtaan, mihin me halutaan. Se ei silloin snappaa mihinkään, kiinnity mihinkään tiettyyn kohtaan, mutta toihan... Täytetään vielä toi yläpuoli tosta, niin sehän näyttää ihan kivalta. Ei toi huonon näköinen. Sitten vielä sivuille tämmöset katon kolmiopalat sinne. Ei meinaa kyllä millään taas oikein asua, on niin tarkkaa hommaa. Nyt se asuu oikein kunnolla. Hyvä. Hei, toihan näyttää ihan kivalta. Hyvän näköinen toikin. Sitten laitetaan tänne katolle vielä savupiippua. 26 asteinen katto laitetaan tohon savupiipuksi ja sit pitää tarkkailla sitä, että onko se tarpeeksi. Onko siinä tarpeeksi ilmareikiä, että kiertääkö ilma hyvin. Vai sammuuko se nuotio sitten välillä. Vielä meiltä puuttuu tämä pieni terassialue tänne ulkopuolelle, missä on jo ovi. Mutta se ovi ei aikaisemmin tietysti johtanut mihinkään. Mutta kohta nimittäin johtaa. Ja tonne kulmiin pitää laittaa sitten vielä jonkinnäköistä tukimateriaalia. Nämä kun tulee tänne niinku ulkokulmiin, niin näihin on hyvä laittaa tätä pyöreitä hirsipuuta. Niin se näyttää paljon siistimmältä kuin sitten toi neliskanttinen normaali puu tukipilari. Hyvältähän tää rupee näyttää. Kierretään vielä näillä normipuilla tai koko talon ulkoreuna, jotta sit saadaan semmoista pientä rajausta tähän meille aikaa. Tuohon vielä viimeinen. Ja katsotaan sitten vähän valoa tänne, kun alkaa olla pimeitä. Tähän vielä tein tämmösen
pienen vähän niinku kukkalaatikkosysteemin tänne etupuolen ikkunan alle, jotta saadaan taas muotoa rikottua, sitä tasaista muotoa saadaan rikottua tästä talosta joka tapauksessa. Sitten vielä viimeinen palikka tuohon noin, niin nyt alkaa meillä kukkalaatikkokin olla siinä valmiina. Jes, sinne voi sitten myöhemmin laittaa jotain vaikka sisäpuolelle arkkuja tai vastaavaa. Kaiteitahan me tietysti vielä tarvitaan, että jos me hoiperellaan tässä terassilla, niin silloin täytyy kaiteet olla joka tapauksessa. Ja siihen vielä viimeinen. Hyvä, nyt on kaide valmiina. Sittenpä meillä alkaa olla talo siinä mallissa, että se alkaa olla ulkopuolelta ihan valmis. Pitää vielä sisustaa, vähän sisustella. Mutta kiitoksia, kun katsoit. Minun nimeni on Saitiras. Jos tykkäsit videosta, niin pistä ihmeessä myös peukkuu videolle. Muista katsoa myös nämä kaksi videoa. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Ei kun tervetuloa!